hirviin. Ne hampaaton läski on maistamassa säärioisen niit hippurinnik halakkunaa. Sehän kuulostaa hyvältä. Sieltä auki. Tuoksu on kyllä oikein hyvä, että hippurikin siinä tuoksahti. Tosin ohuita viipaleheita. Kokeillaanpas nyt maistaa. Tuleepas miellyttävästi hippurin makukin tuolta. Ne on hyvin mehevätä. Joo, nämä on kyllä tosi hyviä viipaleita. No tälle voisi niinku arvosanaksi antaa peräti 4,5/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian herveellistä, niin otetaan pieni oshe multiruitti. Se hypyä. No niin, olokaahan ihmisiksi. Se on moro.